Höyrykypsennys on hyvin suosittua ja se on yksi terveellisimpiä ruoanvalmistusmenetelmiä. Jotta ruokien valmistelu ja tarjoilu onnistuisi sekä helposti että nopeasti, on Blanco kehittänyt keittiöaltaan, joka sopii täydellisesti höyrykypsennysastioiden kanssa käytettäväksi. Blanco Zenar XL6S Dampfgar Plus, täydellinen työskentelykeskus höyrykypsennykseen. Esivalmisteluun, valmistamiseen, tarjoiluun ja pesemiseen. Ensimmäinen etu, porrastus altaassa. Kypsennysastiat voidaan asettaa kätevästi sen varaan. Yhdistele eri kokoja vierekkäin. Toinen etu, laadukas leikkuulauta. Leikkuulauta voi siirrellä kätevästi koko altaan alueella, joka mahdollistaa työskentelyn suoraan GN-kypsennysastioihin tai kattiloihin. Yksittäiset työvaiheet onnistuvat erityisen miellyttävästi ja kätevästi. Valittavissa on 2 eri mallia. Saarnilaminaatti tai musta satinoitu turvalasi. Kolmas etu. Tilaava valutustaso. Riittävästi tilaa tavallisille ja höyrykypsennysastioille. Ruoan tarjoilua varten kuumat kypsennysastiat voidaan siirtää uunista suoraan altaan pinnalle. Neljäs etu. Silgranit Puradur soveltuu täydellisesti työskentelyyn kypsennysastioiden kanssa. Keittiöaltaan luonnollinen kivimäinen pinta on erityisen helppohoitoinen ja kestää erittäin hyvin naarmuuntumista. Materiaali kestää kuumuutta 280 celsiusasteeseen saakka ja patentoidun Hygiene Plus hygienisuojauksen ansiosta on 100% elintarvikekäyttöön soveltuva. Keittiöallasta on saatavana houkuttelevissa Combi Colors-väreissä. 5. etu. Hana Blanco Carena S Vario. Käytännöllinen 3 eri tavalla. Korkean juoksuputken ansiosta altaassa on riittävästi tilaa työskentelyyn, isojakin kattiloita tai kypsennysastioita käytettäessä. Kätevä käsisuihku voidaan vetää ulos. Hanassa on käytännöllinen suihkutoiminto, joka soveltuu hyvin vihannesten ja yrttien tai myös kypsennysastioiden pesemiseen. Keittiöallas on tyylikkään toimiva myös ilman höyrykypsennystarvikkeita. Seuraavat ominaisuudet mahdollistavat keittiöaltaan ja höyryyuunin täydellisen yhteensopivuuden. Porrastus altaassa. Siirrettävä leikkuulauta. Tilaava valutustaso. Laadukas materiaali Silgranit Puradur. Ja Hana Carena S Vario. Eduista tulee osa nautintoa. Blanco Zenar XL6S Dampfgar Plus. Täydellinen työskentelykeskus höyrykypsennykseen.